eli tässä videossa mä rakennan Rasmuksen kanssa tämmöisen Lego-paketin. Eli tästä voi tehdä jonkun tämmöisen auton, eli lähdetäänkö avaamaan? Joo. Vähän. Eli tästä voin näyttää teille mitä täällä. Eli täältä, täällä on näitä osia lisää. Ja sitten avattiin niitäkin jo vähän. Ja sitten tää on ohjella. Eli me lähdetään nyt tästä tekemään, niin me näytetään teille, kun ollaan tehty vähän matkaa. Moi, eli nyt ollaan laitettu tää moottori valmiiksi, eli tästä pyörii. Noin tapit nousee. Niin. Tää alkaa taas vähän edistyä. Tähän on jo luonnostunut tää Motskarin etuosa ja moottori on yhä siellä. Mm-hmm. Moi, eli nyt me ollaan rakennettu vähän enemmän, eli nyt näyttää täältä. Ja tän piti jotenkin näin laittaa. En tiedä. Tämmönen. Tuossa moottori ja niin, ja nyt jatketaan rakennusta. Enää yksi rengas ja pari varaosaa, niin Motskari on käyttökelpoinen, eli siellä näkyy meidän Lego Motskari. Eikö ookin hieno? Joo. Moi, eli me ollaan nyt saatu tää mopo valmiiksi. Eli täältä näyttää, vai onko tää Motskari? No, en mä oikein tiedä. Ok, ja siinä on nokka. Muistakaa tilata takkanava ja tykätkää videosta ja nähdään seuraavassa videossa. Ja vielä lisäys, tässä on ketjut, jos rengas pyörii, ketjutin pyörii.